Välillä vähemmän on enemmän myös vastamainoksia tehtäessä. Tämä tell and don't vastamainos on yksi vaikeimmista, mitä mä oon koskaan tehnyt. Samalla kun se on hirveän simppeli, niin se oli hirveän monimutkainen prosessi oikeastaan, mitä sen takana piili. Idea siitä, että muutetaan Zalando muotoon Zalandon't, syntyi jossain vaiheessa jossain ideariihessä. Mutta sitten meillä oli hirveän vaikea miettiä, että miten se vastamainos pystyttäisiin tekemään. Siihen lisättiin kaikenlaisia elementtejä, mitkä liittyivät liialliseen kuluttamiseen ja vaateteollisuuden päästöihin ja rahtilaivojen päästöihin ja muuhun. Mutta se ei koskaan näyttänyt kovin hyvältä. Ja sitä pyöriteltiin. Siihen lisättiin uusia elementtejä, mutta se ei oikein koskaan naksahtanut kohilleen. Sitten siinä meni varmaan ainakin kuukauden verran, että siihen vaan lisäiltiin kaikenlaista. Kunnes mä rupesin miettimään, että mitä me oikeastaan sanotaan siinä. Mehän oikeastaan sanotaan, että älä osta. Ja verkkokaupan mainoksissa aina näkyy se tuote, jota haluttaisiin ostettavan. Lopulta me tehtiin se, että me poistettiin kaikki ja meille jäi vaan juuri se don't. Ja tässä yksinkertaisuudessaan tämä on oikeastaan mun lemppari, ehkä mitä näihin meidän vastamainoksiin tulee.